Morjesta pöyttä, ja nyt on sitten pitkästä aikaa chilikastike testivideota. Ja tulisinta mitä on tähän mennessä ollut, eli poppamies. Skorpion, siinä sanotaan, että tulisin. Chilikastike. Tulisuus 10 kautta, siis 10 plus kautta 10, joo. Kyllä vain. Eli tulisempaa kuin ahjo. Ja siinä ahjossa on se reilu 300 000 skovilla, niin tämä on varmaan voisi kuvitella, että 500 000 kamaa. En tiedä sitten, ei sanota missään. Jos arvata pitäisi, niin voisi mennä aika lähelle. Ja tavallista pienempi pullo, kuin mitä ne yleensä on. Juu. Tuosta lähtee tuo sinetti auki. Enkä aio mistään lusikasta maistella tällä kertaa. Tiedän, että tämä on niin tuju, että maistella ihan pisara vaan. Tämäkin kestää varmaan sen puoli vuotta sitten ruoanlaittokäytössä tämmönen. Joo, kyllä tuoksuu aika tuimalta, tujulta sanottaanko. 57% sisältää tuota Trinidad Scorpion Chiliä. Niin tässä ainakin sanottaan. Joo. En näistä tositulisista tykkää nimittäin tälleen raakana syötynä. Joten en ota kun tuon verran vaan. Tiedän, että tämä riittää mulle vallan mainiosti. Joo. Se on aina ilkeä, kun se menee tuonne suuntakaossaan. Rupeaa kutittamaan siellä vittumaisesti. Joo. Ei tämä tässä vaiheessa niin kauheasti polttele, mutta pitäisi aina yrittää pitää se tuossa suun etuosassa. Aina tulee tehtyä tuo sama virhe, että se menee tuonne kurkkuun. Niin sitten ääni mennään semmoskin. No ei tämä pahasti polttele vielä ainakaan. Mutta jos tämä on yhtään samanlaista kuin ahjo, niin se tulee viivellä se polte. Joo. Maltaa aika saman tapaan kuin ahjo. Joo, kyllä. Ja vähintäänkin yhtä tulista. Otetta nyt ihan pikku tippa vielä. No saman verran kuin äsken. Nyt koetetaan pitää se tuossa suun etuosassa. Ja levitellään ympäri suuta. Kielellä kitalakkeen vasten. Joo, se toimi. Ei kannata heti sinne tuonne taakse sitä ainetta laittaa. Rupeaa aina kutittamaan ärsyttävästi. Olette varmaan huomannut aikaisemmissakin testivideossa, kun rupeaa rivittämään aina sille pikkusen pukkaa kyyneltä, ei paljon tällä määrällä vielä. Taidan ottaa vielä kolmannenkin tipan. Mutta minä tiedän, että jos mä olisin ottanut lusikallisia, ihan teidän lusikallisen, niin olisi kyyneltä pukannut aika paljon enempi. Mutta vielä tuon verran. Ehkä ahjossa on aavistuksen parempi tuo maku itsessään. Tai en tiedä. Siitäkin on aikaa, kun viimeksi sitä maistanut. Mutta kyllä tässä potku on. Siitä ei epäilystäkään. Tulisuus on. Ja tässä on tosiaan sanottu, että 10 plus kautta 10. Kyllä tämä on 9,5 kautta 10 ainakin on. Sanottaa minun makkuun. Maltaan itsessään ehkä 6 kautta 10.
En tykkää paljaltaan tämmöisistä, mutta ruoanlaittohan tämä menneekin tippa kerrallaan. Joo, sanotaan, että 9,5/10 tulisuus. Näin pienenä määränä maisteltuna. Jos tätä yrittäisi vaikka ruokalusikallisen syvä kerran, niin varmaan laattaneen tässä. Enkä julkaise sitten tätä videoa ollenkaan sitten. Mutta mä antaisin korkeintaan 6/10. Että tykkään yleensä enempi niistä miedommista. Niissä on kivempi maku minun suuhun, mutta joo. Tämmönen chilikastiketesti tällä kertaa. Kyllähän tämä potkii ihan kivasti, ei siinä mitään.